tässä se nyt sitten on uusinta uutta Rexin uusi tämmönen kuumavaho. Mitä ei keitetä. Nestemaisessa muodossa vedetään tuohon ketjujen päälle. Ja eilen mä laitoin tuohon pyörän ketjuihin nää. Sitä ennen mä vedin ihan kuule jarrujen puhdistusspreillä eli brake cleanerilla kunnolla hinkkasin liki uudet ketjut ja liki uudet rattaat. Ja katsotaan miltä näyttää. Nää on nyt tekeytynyt yön yli. Ehkä vähän jäykän oloset on ketjut, mutta tosi hyvin on ottanut noin kaikkiin väleihin. Tämmöstä. Valkoista hilettä tänne on vähän jäänyt, mutta se pitäisi lähteä sitten ensimmäisellä vedolla, kun pääsee vähän lenkille. Tosiaan rattaat ja takapakkaa on kaikki putsattu eilen samalla. Innolla odota, miltä tuntuu.